Kiitos Herra. Sydämeni iloitsee siitä, että mä näen, että Jumala panee työn alkuun ja vie sitä eteenpäin. Ensimmäinen lähetyssaarna on lähdössä tästä nyt ulkomaille. Eikö se ole ihmeellistä? Viemään sanomaa merten taakse ja ajan tulee, se tulee meille takaisin siunauksena Jumalalta. Halleluja. Kiitos Herralle. Se on mielenkiintoista nähdä, että meiltä on lähdössä ulospäin ihmisiä tuonne muualle. Mutta ajatelkaa, meillä on tullut myös tämä Jansveligion käytön. Ja ihmeellinen, hän on tullut Suomeen töihin, mutta kuitenkin mä huomannut, että hän sanoo olla siunauksessa täällä Suomen kansalle ja niille ihmisille, niiden työväestön keskus hän saa liikkua. Tuollekin hän kertoo, mitä hän sen maalarin kanssa tekee maalaistöitä ja siellä niin oikein Suomessa semmoinen, niin kuin sanotaan, ehkä meitä alamaailman kavereita ollut. Ja se on kuitenkin, eli Janos oli saanut, Janos kertoo hänelle Jeesuksesta. Kertoo meille, että Herra voi muuttaa ihmisen elämän. Halleluja, se on ihmeellistä. Ja on ihanaa ajatella, että me saamme Jeesuksen, kaikki minkä te teette, tehkää Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Kun me lähetämme lähetysaarin, teemme sen Jeesuksen nimessä, ja kun Jari lähtee, me lähtee Jeesuksen nimessä. Samalla tavalla mitä ikinä me teemmekin, me teemme Herran Jeesuksen nimessä. Tiedetään, että meillä on tuleva Herralta sitä palkkaa, ja sitä me iloitsemme. Ja kyllä mä olen niin sydämessä, mä koen iloa siitä, että kaikki mitä on tapahtunut, me olemme iloja ja kiitollinen Herralle siitä. Ja Herra vie työnsä eteenpäin. Sitten me olemme nyt tähän tilaisuuteenkin tulleet, niin se on Herran kasvillessa erittäin kaunis. Kaikki asia, mitä me teemme Herralle, niin eihän silloin voi olla mitään merkityksestä, koska minkä teemme Herralle, me teemme sen sydämestä, me tiedämme, että Herra näkee sen ja hän myös hoitaa sen palkanmaksu siinä asiassa. Ja se oli ihan ajatettu tosiaan tuo äskeinen meidän sinäpäin juhla, kun ajatelkaa nähti, että sielu pelastui. Se on ihmeellistä. Hän antoi elämänsä Jeesukselle ja näki, miten hän todella, hän joku pieni lapsi oli tuolla, että hän jalosi Jumalta, miten ihmeessä hän voi ajatella, että hän ei ymmärrä itsekään näitä, täysin huomattiin sen, mutta hän pelastui, ajatelkaa. Hän saa synnyt anteeksi ja uudet syntyjä ja se pyhänkin täytyy, Jumala on elää ja vapaus. Halleluja. Ja Jumalan työ on alkanut hänen elämässä. Niin kuin se alkaa menenkin jokaisen elämässä omalla osalla, kun mä Herran luokse tultu, niin on alkanut Jumala elää. Jumalan työ, ja se menee eteenpäin. Tehdäänkö niitä nousta nyt ylös ja rukoilla yhdessä? Kiitetään nyt Herraa. Kiitetään vaan. Katsotaan, onko hän kiitoksen arvoinen, koska me tiedämme, että Herra on hyvä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Me kiitämme sinua siitä, että sinä olet Herra lähetyksen Herra ja sinä olet Jumala sen, että olet antanut ihan kaikki se elämä ihmisiä, olet valmistanut sen Jumala. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä ja kiitos tästä hetkessä, jossa nyt olemme Herra ja kiitos saamme tehdä tämän Herra sinulle Jeesus. Sinun nimessä teemme sinulle. Jeesuksen nimessä me teemme, minkä teemme ja kiitos Herra, sinä olet tullut työ ja me kiitämme, että se menee eteenpäin. Jumalan kunnia ilmestyy ja ihmiset on avun elävätä Jumalalta Israelin pyhältä. Kiitos Herra siitä. Kiitos jokaista velkistä, on koolla tässä ja jokaista ystävästä Herra. Kiitos, että Herra, me näemme sen, että sinä olet aloittanut työ ja viet sen päätöksen Herra. Suuren hyvyytesi ja rakkauden tähän lisää. Ja kiitos sinulle tämä koko kokouksen, kaikki mitä myöhemmin se vaikuttaa tässä kokouksessa Herra Jeesuksen Kristuksen nimensä Isä. Kiitos siunattu pyhäkin sinun herruutesi ja luovutan tämän kokouksen Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.